Meillä on uusi leikki. Ennenhän me heitettiin ton vimpulan kanssa hiirtä, siis hiirtä ja possua rappusiin ylöspäin. Mut nyt sitä pehittää heittää myös alaspäin, koska aina kun mä istun tietokoneella, niin mun taakse ilmestyy tommonen kissa, jolla on hirveästi asiaa. Vimpu, mitä nyt pitää tehdä? Mitä nyt pitää tehdä? Pitääks me heittää popi? Joo. Ja nyt vimpula, eli kissa, asettuu siis rappusiin odottamaan, että sille heitetään tämä possulelu, jonka nimi on siis popi. Ja se toimii vähän niin kuin maalivahtina, että se koittaa saada tämän kiinni aina tässä alussa, mutta joskus se vaan kiirii noin rappusta alas, menee hakeensa. Noniin, popi tulee. Noin. Sitten kun venaillaan hetki. Mulla on vahva epäilys, että se ilmestyy tuohon samaan kohtaan taas tuomaan sen. Kurre, missä popi? Missä popi? Mihin sä veit? Jaa, no se on nyt sit sängynä. No, ei sitten heitellä enää. No, yleensä se siis ilmestyy tohon ja tulee sitten mouruamaan siihen, että nyt pitäisi heittää popi uudestaan. En tiedä, no niin, sieltä se tuli. Niin, mitäs nyt tehdään? Lopetetaanko me jo? Lopeta, ei. Ei me lopeteta. Ja tää on siis ihan normaalia, jos etätte huolestua, että se katkaisee niskansa tai jotain. Tää on sen mielestä ehkä hauskoin leikki koko maailmassa. Popin heitto. Ja tätähän tosiaan jatkuu niin kauan kun jaksaa tietokoneella istua. Eli tuntikausia, se aina vaan raahaa ton lelunsa takas tänne ja sit sitä pitää heittää uudestaan. Nyt, mikä sieltä tuli? Mitäs nyt tehdään? Mä en ole ihan tajunnut tätä vaihetta, miksi se pitää käyttää tuolla sängyn alla välissä, mutta ehkä se jonain päivänä vielä mulle selviää.